Hirvi. Hampaaton läski on syömässä täällä kokikartanon kylmäsavun pornopaskaa. Ja tuossa minä sitä ihan itse tuolla mikrossa lämmitin. Joten otetaanpa siitä lusikka kouraan ja annetaan vähän blowjobia ensin, ettei ihen pala. Näin tämä ihan syötävää kamaa on. Hyvin tällaista skermaista. Jotenkin ehkä saisi olla kyllä enemmän makua tässä. Kokeillaan, että ne ripottelisi vähän tätä salakuljettaja Laitila jallupenan suolaa. No. Sitä vähän sen ja sitten pistäisi jallupena rinkuloitakin sinne, koska miksikä ei, jallupena toimii aina. Noin. Ja vähän vielä pistäisi pirulaisen hillokettakin, niin nyt sitten saada. Mukavasti sinne. Makua. No, nyt alako lyyti kirjoittaa. Nyt on kyllä namia. Oi, oi. Kyllähän tuo tolleen peruskin ihan syötävää oli, mutta kyllä se pientä tuunausta vaati, että sai oikein superherkulliseksi. Tämä on tässä oikein mukava tällainen perjantain aamupala. Tässä kello on 8 aamulla. Iski tuossa nälkä pelaatessa. Ja no jalluperaspa on hyviä. Yllättäen tässä ei hirveästi tuota poroa ole. Teho aika kallis ainesosainen. Hyvin naftisti ovat käyttäneet.
Tää aika iso annos oli. Mä en kaikkia ei lämmittänyt. 650 grammaa. En ois kyllä jaksanut kaikkia kerralla pitästäkään. Olikohan jonkun 400 grammaa tuohon niin lautaselle pistänyt. Tai 3,5, ehkä siinä paikalla paremmin. Kyllä se tälläkin nyt en näläkä siirty. Noin. No. Enemmän olisi olla makua, mausteita ja muuta. Mutta kyllä sekin oli ihan semmoista ok-kamaa, niin annetaan arvosanaksi. Me voisi antaa 3,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän niin punaista maitoa. Oi. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.